AFK:t. Tää oli varmaan strategia, kun sä haluat näitä killejä nykyään vaan niitä. Joo. Persaa box. Sitten ottaa sitä heloa. Meillä on noin perseys. Oi vittu, meillä se lentää perään. Tuolla menee. Miksi mä osun mihinkään? Helo. Nää. Pohti täs sillalla. On kaasus. Kuolee. Niin mäkin. Aa, mäkin kuolee. Mutta mut kyti. Paino. Oh, sori. Pelas vähän huonosti. Mä lennetän tähän nyt yläpuolelle. Okei. Okay. Yks on siinä parakilla vielä. Downi tohon sinisen merkki. Yep. Mulla on toi ajoneuvo. Okei. Okay. Mulla on nyt. Pisi pressiin taas menee. Hyvä saa joku. UAV beginning flyover. Tuolla on ainakin joku. Rally point set. Tuolla on sit jengiä kanssa. Yep. Tuttu. Onks siellä vielä joku? Ei ollu vaihti ainakaan. UAV is out of fuel. Downy. Returning for resupply. Tek palasin. Location marked. Jos se juoksee sieltä, niin sitten vähän juoksee. Onnist nyt se kolme. Gotta get to the safe. Hän on niin se ei. Dropping into the area. Taking mover. Night on hot side. Taka. Yep. Shoot at me. Oi, oi, oi. Hyvä. Vittu sä pelaat hyvin. Mutta en ole näitä rahoja ees kyllä. Mukaan niin sanottu. Yes, he's moving. Made contact. Avutaan. Enemy UAV active. Crack. Enemy UAV active. Downy. Enemy advanced UAV overhead. In my They got me in their crosshairs. Miss. Se on se kive takaa. Tuolla. Onko kuva kuvit? Ei nyt, tai vielä riittää toki. Mä otan tosta. Mikä vitu cashplay se nyt tekee? Ei. Itse asiassa mä en. Sait se. That was a shot remaining. Mihin mennään? Targets in my sights. Okei. Okay. Mulla on uavi, jos tarvitsee. I'm on the shooter. Jop, toinen on siellä. Understood. Cracki. Saadaanko me muni? Ootas, paljon meillä on? Ei saada. 4500. Oi. Sieltä. Edestä sieltä. Oho. Se näki sutki tos. Can we get area recon? Hyvä. Kova,
hyvä. Se pois mennä. Mä menen. Relocating the safe zone. Siinä on kaksi, joo. Mennä päälle. Rally point set. Nostus takas, saatana. Ei. Yksi tilanne. Joo. Onko sun UAV:nä vai ajatko kamat? Ihan mitä vaan. Mä ajan kamat, mä ajan kamat. Se vika ei on tuolla. Joo, anna. This goes pretty far. Stick by me. Sain munin. Hyvä. On kiven pakana siinä. Allied UAV overhead. Hunt them down. Thank you. Frag, going out. So downy, hyökkää. All set. Nice. Oi, jo 14 killiä. Vittu sä vedit hyvin. Se just tai itseänsä hiilattuu takas ylös. Uhuh. No, mä olin siinä.